Seuraava puhuja on Muna Lissu. Mä vähän. Muna Lissu on siis feministinen virtuaalimaailmassa pörräävä performanssihahmo. Tämä multimedia -seikkailija käsittelee huumorin ja provokaation kautta naisen nähdyksi tulemisen ja näkymättömyyden teemoja. Mä ihailen sun työtä vähän, mä tunnen sut vähän hahmona ja mä haluan sanoa näin puoli julkisesti, että aina kun sut näkee bileissä tai aina kun sun törmää, niin tulee tosi iloinen ja tosi voimakas olo. Ja naiset, jotka tekee toisilleen sen olon, ne pitää vaan nostaa kaikille lavoille ja esitä sun 20 kuvaa. Tuu tänne. Moro. Vähän voidaan tosta noin. Ihan just voidaan aloittaa. Ai että. Mä olen valmis. Lataa vaan pyörimään, niin Katsotaanpa. Minä olen Munalissu ja tämä on pikainen elämänkoulu. Lyhyt oppimäärä tosiaan kyseessä pidempi kestoinen koulutusohjelma löytyy tuolta Instagramin puolelta. Ja niin kuin näytte tässä erittäin tieteellisessä kuvassa, siinä on evoluution kaari. Luola miehetkin jää siinä ihan munalissun jalkoihin, että tämä kuvan ihan Wikipediasta biologiaa. Saan en esitellä pilluni. Siinä se on ja pillustahan te kaikki olette tulleet tänne maailmaan. Ja hoidetaanpa tämä ikuisuuskysymys alta pois. Eli tossa on klitoris. Ei tuolla eikä tossa, vaan tossa se on. Ja pillujahan on aivan hirveästi erilaisia. Todella paljon. Kaikkien pillut on erilaisia. Anatomiaa, klitoriksia ja G-pisteen lisäksi meissä on ihan hirveästi muitakin pisteitä me olemme koko naisia. Eli jos sä haluat hurmata tämän, niin hurmaa ekaks tämä ja tämä ja tämä ja tämä ja sitten vasta sä voit turvallisesti siirtyä tänne. Onko tämä asia nyt selvä? Terveystieto. Eli sitten kun tähän pisteeseen päädytte, niin käyttäkää nyt Herran Jumala sitä kortsua, ettei tämmöisiä ikäviä yllätyksiä pääse syntymään. Kuule, on se elämästä nauttiminen paljon kivempaa ilman kuppaa tai syfilistä. Mikä siinä kortsun käytössä on niin kauhean vaikeaa? Joko siellä korvia teillä punottaa, kuule ei tarvitse. Häpeä, se on yksi pienen pieni pierutuoli jossain universumissa. Sillä on ole mitään merkitystä tässä maailmankaikkeudessa. Unohtakaa se nyt tyysti ja tuossa on myös Hooverin päällä uuden menossa varmaan jollekin panolle. Madon madoreikään. Seuraava. Ravinto-oppi. Syökää terveellisesti. Paljon kasviksia. Unohtakaa ne helveti einekset ja margariinit. Että hän on tosiaan tota, täysin maidottomalla ja gluteenittomalla ruokavaliolla. Tosi joka toinen päivä tulee vedettyä suklaata ja vehnäpatonkia. Että semmoista elämä on heikko ihmisluonne. Kielioppi. Eli kieli ihan pehmeästi ulos näin. Ja tästi pyöritellä näin. Tuota toiselle. Ja tätä voitte harjoitella sitä ihan rohkeasti pelin edessä siellä kotona turvallisesti. Nimittäin nuolkaa pillua. Se on täynnä ihania hyviä probiootteja. Todella terveellisiä. Ihan komputsaa verrattavissa ainesosia maantietoa. Eli Jäänävällä ollaan. siellä ihan biksukelit nykyään on jo. Vesi oli kyllä ihan helvetin kylmää. Yhdessä ilmastokokouksessa olin siellä ja tota, ilmaston rinkkien toivossa. Pari eksääkin oli sit paikalla, mutta en mä ehtinyt niiden kanssa henga. Tota, mulla oli tässä tämmöinen pieni maapallo pelastettavana. <laughs> uh, historia on niin nähty, niin jopa suoraan tänne tulevaisuuden puolelle, että sinähän mä oonkin jo tota Nobelin rauhanpalkintoa vastaanottamassa ja sehän tuli tuosta ilmastonmuutoksen ö, täydellisestä pysäyttämisestä. Että lopettakaa tekis se ja lentokoneella liitely siellä maakuntamatkailua määrään kuule kymmeneksi vuodeksi kemiaa. Joo, oksitosiini, rakkaus, kemiallinen kaavio siinä, sitä alkaa virrata teissä, kun lääpitte toisianne. Mitä mun piti sanoa? Onneksi tämä vaihtui. Joo, liikunnasta sen verran, että harrastakaa orgasmeja. Ei mitään tylsää pururadalla juoksemista, vaan seksiä harrastakaa. Ittenne tai toistenne kanssa. Ja hirveän tärkeä juttu, eli aktin aikana niin hengitätte oikein syvään, että se orgasmi pääsee joka soluun, eikä jää vaan ainoastaan tänne niin kuin alapään alueelle. Äh, kuvaama taidon, tunti alkakoon. Eli tässä erittäin hyvä esimerkki siitä, että ei sen taiteen tarvitse olla niin kauhean vakavaa. Kattokaa nyt. Kuvaksi, onko täällä videota? M mitä toi kuvaa? Ottakaa nyt kuvia musta. Ää, yhteiskunta -appi tosiaan. Rahaa tarvitsee kaikenlaisissa jutuissa tässä elämässä. Ja tota, elämän kouluku kyseessä, niin pistetään tuosta tuommoinen kolehti kiertoon noin. Metsi on aivan pea, tästä ei saa mitään liksaa. Ja tota, täältä korvesta pitäisi himaakin jotenkin päästä, niin tota, öö, setelet mielellään, ei mitään hiluja. Ah, se on kasviopin aika. Joku kaunis päivä. Kaikki kasvit ovat täällä Suomessakin laillisia meillä. Satu tunti. Olipa kerran prinsessa, joka vahingossa nukahti dildonsa päälle. Ja ai, hänen selkä tuli niin valtava kipeäksi siitä, että hän soitti sitten prinssille. Ja prinssi tuli kulkaa ja hieras prinsessa selän kuntoon. Ja sen jälkeen prinssi kiltisti vaan lähti kotiin noin omaan valtakuntaansa. Ja sen pituinen se. Matematiikkaa, eli tämän kaaviohan on 1 miinus yksi on nolla. Eli jos ei lepää tarpeeksi, niin elämä on tuommoista pelkkää paskassa tarpamista. Ja kuka nyt kakassa haluaa tarpoa? Kakka haisee, kakka limasta, kakka maistuu pahalta, ootteko maistanut? Ja niin edelleen, eli levätkää. Elämän katsomus, elämän koulu ykkössääntö. Älkää tehkö liikaa duunia. Käykää mettällä, urheilkaa, naikaa, bailatkaa, nähkää frendejä ja harrastakaa niitä orgasmeja, sillä elämä on nussimista varten. Se lukee ihan raamatussakin. Ah, oh, leikkiopin tunti. Leikkikää, käyttäkää värejä. Mä en tiedä, että mä en jaksa yhtään enää katsella niitä teidän mustia toppatakkia tuolla synkkyydessä. Että ihan kuule kotiläksys kaikille, että uffi, meette ja sieltä jonkun kivan värikkään rytky nostatte itselleni ja sitä sitten käytätte koko loppuelämän läpi. Äh, Japanin tunti alkaa. Muista nauttia elämästä. Jinsei o sai. kudasai. Hai. Eli tässä prepositio tota, öö, on presenssissä, oktaavin alapuolella. Aktiivi on presenssissä. Äh. Aha, uskontoa. Eli tässä mä oonkin mennyt jo itteni kanssa naimisiin. Ai, meillä oli aivan ihana liberaali pappi meitä siellä vihkimössä. Kerta kaikkiaan. Mutta hei, semmonen juttu, että ennen kuin me te yhtään kenenkään muun kanssa naimisiin, niin menkää ekaksi ittene kanssa. Ette te muuten jaksa kenenkään muiden kanssa sotkuja kattella. Heippa! Kiitos.